No, usein nämä meidän mentorit kokee, että se mentorointiprosessissa mukana oleminen on ollut hirveän merkityksellistä. He kokee, että he on saanut oppia siltä nuorelta asioita siitä, miten nuorten työelämä rakentuu nykyään. Ja sitten myös saanut tämmöistä ammatillista sparrausta ehkä liittyen johonkin uusiin koulutussuuntauksiin tai ammatillisiin asioihin, mitä nuori on oppinut korkeakoulussa, koska nämä, lähtökohtaisesti nämä nuoret, jotka meidän ohjelmissa on mukana, niin he ovat juuri valmistunut tai vasta valmistumassa korkeakoulusta, eli silloin se myös se heidän osaaminen on ihan niin kuin huippuluokkaa. Työelämän murros on nyt käynnissä, ja se, että tässä on niin kuin erinomainen mahdollisuus keskustella tämmöisen nuoren osaavan ammattilaisen kanssa siitä, että mihin halutaan niin kuin kehittää tulevaisuuden työelämää, mitkä on ne tavallaan innovaatiot ja ajatukset, mitä esimerkiksi siellä korkeakouluissa tällä hetkellä pohditaan, mitkä ajatukset ei välttämättä sit aina sinne yrityksiin asti pääse, niin nyt on hyvä tämmöinen tasavertainen dialogin mahdollisuus. Ja tosi paljon niin kuin me ollaan saatu palautetta siitä, että mentorit kokee, että tämä herättää tosi paljon uusia ajatuksia. Ja myös niin kuin tämmöisiä ystävyyssuhteita ja mahtavia verkostoja syntyy tämän toiminnan myötä.